aamu. Hyvää huomenta, kello on 11. Junalla ensin Pasilaan, josta Pasilasta hypätään sitten Lahden junaan. Ja sitten Lahden junasta bussilla meidän Airbnb:lle. Ei enää ikinä tällaista, okei? Okay? Tää on tää mun Virgin. Tänään Pami Norpami kuve. Jaduna kädet. Ne on oikeesti ihan vitun piik. Nähdään junassa. Miten vitusta me? Tässä ei ollut mitään, koska parin vitutuksen, perkeleen ja saatanan jälkeen olemme täällä. Mä olisin tämän päivän agenda on ehkä suoritettu. Mulla on mun Jacks ja mulla on Ranneke. Kaikki on fine. Ja. Vammaistuki, massi tulee from Kela. Ime mun mela. Kunnes kape mä pelaan. Veli maksa mun velat. Teijät mä kastan. Kokaiini mä lastan. Arambe koodilla. Ammuttiin se torilla. Arambe koodilla. Ammuttiin se torilla. Huomenta motherfucking katsojat. En huomannutkaan, että olette katsojat. Desu Haul Part 1. Ja nää kaikki tavarat. No okei, nää konitavarat on niinku from this gay dude. Okei, mutta nää on kirppikseltä. Ensin tämmönen tosi söpö toho. Tämmönen niinku artbookki tai joku tällainen. Tää oli vaan 2 IG. Niinku what? Cute as hell. Okei. Sitten seuraava. Joo, tämäkin on joku Toho fanbook. Ja tämäkin on cute. Tämäkin oli vaan. Tää oli 3 EG, what the fuck? Hieno. Sitten. Tämäkin on luultavasti Toho, mutta täytyy tsekkaa ne. Whatever. Marissa x Alice fanbook, okei, joo. Cute. Sitten mä en tiedä tästä animesta, mutta mä en muista yhtään mitään, mutta pulpetti naapuri. Tääkin oli Egen, niinku wow. Ja toi on niinku alle 10. Tällä tyypillä on 10 € käteistä. Ei mitään, se oli kuollut tyyppi tuolta lattialla.
Kello on right now 21.30. Mä en tiedä näkyykö sitä. Mutta 21.30. Pääsärkee. Sain piilorit pois. Haluan vittuun näistä vaatteista. Haluan suihkuun. Syödä. Meikit pois yli 6 osioa. Huomenna. Peruspommi. Ja sitten mulla on Chiraikei. Ei kun Ryosankata, frendi. Ja sitten on tää homo. Joka luultavasti pukeutuu MCR-paitaan, joka on erittäin non-cool. Välitä. Muista. Ennakoi. Okei. Näemme. Huomenna. Huomenta motherfucking katsoja. En huomannut, että olitte katsoja. Vaikasti kesäaamua vai kuinka? Matkalla koniin. Agenda on Kirppikselle vittu saman tien. Megaforce ja S-Marketista. Ja me saadaan hirveästi katsoja. Voitte varmaan arvata miksi. Yes! Tän päivän löytö. Maid Shadow! Maid Shadow! Please! Tartte! Toi äijä varmaan kattoo mua, kun katos ajaa by the way just nyt. Niin jos löytyis Maid Shadow, Sonic, Jax, Pomni, I don't know! Ja sit Sonico, koska se on mun baby girl. Ei, no way! Ei tietä! No way, ei tietä! Okei, kaverit, te tiedätte, että mä rakastan pupupoikia. Ne on mun babies. Pupupojat. Joo. Ja pupupoikia! Tää on ainoa tarra, mitä mä ostin tuolta. Ainoa mitä mä ostin oli tää. Ja tää on pupupoika, joten mä oon happy. Se on Bunny Boy! Pupupojat, aliarvostettuja. Niinku koira ja kissapojat, get out. I want Bunny Boys.
No niin, hyvää huomenta konikansa. Tai siis hyvää päivää konikansa. Me ollaan saavuttu tänne Lahden juna-asemalle. Ja täällä me mennään junaan, joka menee Helsinkiin tai Pasilaan. Ja sitten Pasilasta hypätään uuteen junaan. Ja no, koni meni hyvin. Mulla oli tosi kivaa. Nyt on konit koniteltu ja rahaa palosen varmaan 150 ehkä. Yksi meistä osti niin paljon tavaraa, että musta tuntuu, että me hukutaan tähän tavaraan, mikä on tässä meidän nokan edessämme. Ja mä pääsen Namikolinksin videolle by the way. Hello! Koska mulla oli Pomnikossi lauantain. Ja Ost Est tulee sitten joskus junas. Joo, koska mä ostin vaan omat tavarani. Koska nämä kaksi osti aivan liikaa tavaraa. Niinku, holy. Mä olin eka silleen, että joo, että kyllä mä voin teidän niinku tavarat niinku näyttäen. Mä oon silleen, että naavra, liikaa tavaraa. Overall koko koni. 90. Joo, koska joo. Ja shoutout äiti. Löytyikö Sonic, Mostly Shadow, Made Shadow juttuja? No vittu! Siis mä löysin niin vähän Sonic-juttuja, että niinku nyt tapahtuu niinku... En mä tiedä. Se, että mä en löytänyt Shadow-juttuja. Ja Shadow on mun baby girl. Niinku, what do you mean? Mistä on yksi äijälle vaan silleen? Love Desukon. Seuraavaksi varmaan... Siis pitäis attendaa Desukon Frostbiteen, koska se on niinku talvikoni ja mä haluan kans käydä siellä, kun en ole käynyt vielä kertaakaan. Mä oon siis pitkään etsinyt Prätkähiiret Hanat auki -lehteä. Ja nyt mä löysin sen. Ja jos joku tietää, mistä saa Prätkähiiret semmosia totepägejä eli kangaskasseja, missä on sitten niinku turbo, moto ja vinski. Ja sit se on musta kangaskassi, jossa on valkoinen printtaus. I have anxiety! Overall olin koko konin pomnina anxiety! Ja ainoa miinus tässä konissa oli meidän yöpaikka. Koska meillä oli yksi sänky. Okei, se oli kaksi sänkyä basically. 2 sänkyä. Ja yksi meistä nukkui lattialla. Ei enää ikinä. Mä löysin hyviä salmiakkikarkkeja, sokerittomia. Mut ongelma on siinä se, että mun vatsa ei oikein kestä niitä. Niin se ei ole silleen kivaa. Mutta ne on ihan helvetin hyviä, joten shoutout S-Marketin sokerittomat salmiakkiruudut. Hemmetin hyvää. Over and out. Meikäläisen viimeiset rahat meni tällaiseen. Ostin tällaisen. Wow. Mä oon taas kotona ilman hienoja meikkejä. Ja no, tää nyt on taas ostosten esittely, koska mä oon edelleen tosi huono näissä, kun nää pitäis tehdä niin melkein heti, mutta kun mä en jaksa. Niin, tässä on nyt vähän tämmönen omanlainen. Mut esitellään, mitä mä ostin. Tässä on tosi vähän kaikkea, mutta on siitä tosi tärkeitä. Lähdetään vaikka tarroista. Nää on tältä päivältä. Elikkä Hammi. Tää on tosi hyvä. Sitten tätä mä oon itse asiassa etsinytkin hetken, koska tää näkyy jossain konissa. Se oli jossain museokonissa ja sit mä olin surullinen, kun mä oon saanut tätä. Ja mä hävin. Sitten, tää oli viimeinen, mutta siis niinku holy hella cute. Niinku, ihanaa! Sitten mä sain mun kaverilta stocking, siis tää on aivan upea, siis tää tätä kiiltaa. Niinku, what? Ja tää on ihan huge. Toi oli eiliseltä. Tääkin on eiliseltä. Tässä on Bunny. Yksi mun favorite animatronic. Sitten mä nähtiin ihan super upeita Sonic-kossaajia. Shout out! Siellä oli Dr. Eggman, Amy, sitten Ancient Stone. Siis, ne oli ihania ja mä sain tällaisen. Ja täällä takana lukee, että oli kiva jutella. Ja Dr. Eggman. Ja fun fact, se Eggman tykkäsi tästä mun Shadow-tatuoinnista niin paljon, että se sanoi, että se ei oo mitään verrattuna muhun. Kiitti Eggman. Oikeasti one of my favorite villains. Sitten tältä päivältä vedettiin semmonen gacha. Ja siitä gachasta mä sain siis mun ihan lempparisonikot. Harmittaa vaan se pupu, mä olisin tykännyt siitäkin. Mutta tää Nurse Sonico ja se on takaa tällainen. Kaikki ne näytti tuolta takaa. Ja se on Nurse. Ja sitten mä sain
Lumibear. Niin kuin, onko ihanempaa? Ei. Tämmöisiä sitä. No, mä piirrän niin paljon kaikkea semmoista ympäristöpöä Jacksista, niin mä ajattelin, että tää sopii ihan täydellisesti. Eli tässä on tämmönen niin kuin kasvattamisen tosi. Ja nääkin on Eerisalta, mutta täällä on lisää Sandria. Tämmösiä niinku kahvilateemosia. Olen pahoillani eläimet. Mutta kahvilateemosia. Niin ihan sitä söpöä. Tosi söpöä. Kun mä omistan PSP:n ja mä rakastan Sonic-pelejä, niin siis tää oli niinku mulle tosi niinku positiivinen yllätys, että tää edes löytyi. Siis fun fact, mä oon etsinyt tätä siis tosi kauan ja tää on siis kinda rare game. Koska tätä liikkuu tosi harvoin niinku missään, esimerkiksi Vintelissä. Niin Sonic Rivals 2 PSP:lle ja siinä on vielä tää handbook. What? Ja siis tää oli aivan moitteettomassa kunnossa tää ite levy. Siis ei niinku mitään. Siis tuntuu, että tää ei oo niinku varmaan pidin kertaa, kun pelattu edes. Aivan upeeta. Ja siis mä en omista Rivals 1, mut se on kans mun listalla. Mut mä oon nyt tosi onnellinen, että mulla on lisää näitä Sonic-pelejä, koska mä rakastan näitä vanhoja. Tää kirja on ollut mulla kuplista asti etsittynä. Ja siis mä oon räntänyt tästä kaikille. Mä oon että mä en löydä sitä mistään enää. Luckily for me, mä löysin sen. Ja siis, wow. Siis prätkähiiret on mulle tosi rakas juttu. Siis mä oon kattonut näitä ihan nuoresta asti. Sieltä niinku silloin sun tällöin. Ja niinku Turbo on vaan mun lemppari. Ja mä en oo ysärilapsi, mut nää on ihania. Siis mä oikeesti rakastan prätkähiiriä. Ja tää vihko, tai tää artbook on niinku... Tää on niinku mun holy grail. Ja tää on yksi mun siis lempparitöistä. Ja itse asiassa tästä mä haluaisin nimenomaan ottaa ton tatuoinnin tosta logosta, koska se on niin upea. Niin tää Tom of Finland prätkähiiret. Niinku what? Siis tää on niin hieno. Ja varsinkin tuo logo. Holy pig. Niinku rakastan. Mun lemmikit riehuu. Ja sitten kauhuleffa, jota itse asiassa mun on pitänyt ostaa ihan sikamonta kertaa, mutta sit mä oon aina ollut se, että mä löydän sen myöhemmin. Ja sit mä oon sen jälkeen ollut silleen, että ei mun olisi pitänyt ottaa se. Koska mä oon vähän tällainen, että eka mä oon silleen, että joo, et näet löytyy niin halvalla. Et kyllä mä niinku nää löydän sit myöhemminkin. Ja sit mä oon silleen, että perkele olisi pitänyt ottaa. Mutta nyt mä löysin Konikirppikseltä, niin mä olin silleen, että no, why not? Se oli vaan 2,50. Mut oh man. Siis tää on mun yksi lemppari kauhuleffoista, koska se mitä sit tää niinku taustatarina, mitä täällä niinku leffojen kuvauksissa tapahtuu, niin se on niinku se, miksi mä tykkään tästä niin paljon. Mut joo, Sonic-tavaraa ei löytynyt. Olen tosi sad. Mitä mä siis niinku tällaiset niinku ehkä enemmän niinku yaoi-tyyppiset jutut oli ehkä enemmän nyt niinku tuolla. Kun viime vuonna oli tosi paljon Sonicia, siis anteeksi. Sonicia löytyi tosi paljon siis kaikkialta. Viime vuonna oli ihan sikana Sonic-juttuja. Ja musta tuntuu, että mä niinku hukuin niihin. Ja nyt mä olin silleen, missä kaikki Sonic? Niin Kotae, pelasta mut. Jooko? Koska Kotaessa tai Kitsunessa, niin yleensä sieltä on löytänyt silleen tosi hyvin. Niin joo, oli vähän sad, että ei löytynyt sitä Shadowta. Mä olisin halunnut Made Shadowta. Koska mä ajattelin, että se osuu nyt niinku jotenkin silleen... koska toi on kuitenkin K18, että siellä olisi ollut sellaista arttia, mut ei ollut ja mä oon tosi määrä. Niin kun triggered. Tossa oli mun haulu, tosi vähän mä ostin yhtään mitään. Se johtui siitä, että siellä ei oikein ollut mitään niinku mulle. Että siellä oli ehkä enemmän just niinku mun kavereille. Kun oli sillä, että oh my god, niinku täällä on kaikkea meille. Ja sit mä oon silleen, että ei niinku mitään mulle. Mut se on ehkä ihan hyvä. Mä käytin mun rahaa enemmän ruokaa. Tesukon oli ihan sikakiva. Rotta. Mut joo, mä suosittelen kaikki mun tulevia täysikäisiä seuraajia, niin oikeesti mene Desuun, koska se on oikeesti niin kiva koni. Siis siellä on aina niin kivaa ja mä pelasin siellä tosi paljon niinku semmoista rumpupeliä Cherin kaa. Ja mä itse asiassa voitin sen. Mä voitin sen varmaan, se voitti mut 2 kertaa. Muut kerrat mä voitin sen. Me pelattiin Night of Knights ja sitten Bad Applea mostly. Koska, no ne on vitun bängereitä biisejä. Mut joo, mä oon edelleen tosi surullinen sit Sonicista.
Koska mä olisin niin halunnut Sonic-juttuja. Koska niinku Sonic on mulle niin niinku rakas. Et ehkä tää peli nyt on sit se ainoa semmonen niinku Sonic-juttu, mitä mä nyt täältä Risulta sain. Mutta se haittaa, tää on silti aivan ihana. Ja mä tuun niin geimaa tätä mun PSP:llä. Ja varsinkin nyt kun niinku on toi PSP, niin mä voin ottaa sitä vaikka matkoille, et just konin matkoille, niin se ois sit seuraavaan koniin. Mä en tiedä mikä mun seuraava koni on, mutta me nähdään silloin. Bye bye!